No niin. Nyt se lähtee. Ei kun päivä. Tehdään semmonen mahtava videointisuoritus. Miten tehdään RHS-putkeen tai putkipalakki, mikä tää on, niin saadaanko reijitetty? Ensimmäisenä kone käyntiin. Siitä näkyy ruutu. Hyvin tyhjä. Nyt kytellään homeet ensin. Noinikka. Nyt meillä on tuotan nollassa. Sitten otetaan tää kärsä vaikka tuohon kohtaan. Siinä painettaan 0 piste. Noinikka. Nyt meillä on linja. Seuraavaksi trace. Pyöreä pallero. Tuosta tuommoinen jatkuva kehä. Tuosta laitetaan reijän koko 30 milli nuinikkaan. Tuosta reikien väliin se on 100 milli. No se nyt välttää. Tehdään vähän vähemmän niitä reikiä. Tehdään 4. Noinikkaasti. Nyt meillä on siinä. Siinä on 4 reikkiä. Nyt voidaan tästä kyttäällä. Oho. Harhalyönti. Tuosta näkyy mistä kohdasta aloittaa. Tuota voidaan muuttaa, jos halutaan tuosta. Oho. Nyt rupesi harhailemaan tällä aloittajalla itsellä. Nythän ne on kohdalla, mutta ne on tuolla. Tuossa. Nyt ne on oikeassa kohdassa. Nuinikkaasti siinä näkyy. Todennäköisesti tämä menee perseeksi tälleen, mutta lähdetään siitä, että tuohon tulloo reijät nyt. Tuolta katsotaan vähän sietoja. Syöttöä tonni. Leikkuukorkeus 2,4. Lävistyskorkeus 2 milli. Vaihdetaan tuo kolmossa. Nuinikka. Nyt ei ehkä tuu ihan 100% jälkeen, mutta tulloopa mitä tullo. Tuosta lähti tulemaan. Sitten kaivetaan kamera telineestä. Sen näköistä jälkeen tuossa ajassa. Suohan sitä muuten poralla käydä poroomaan. Tää putki ei ole linjassa eikä mikään muukaan. Tuon vehkeenkin laitoin tuommoisilla väliaikaisilla putkenpätkillä nostin korkoon, mutta tää on ehkä tää koko tuotteen niin kuin paras puoli. On se nopeampaa ainakin mitä poralla. Ja ehkä saattaa jopa olla siistimpiäkin. Näin se käypi.